olisi. No se olisi joku pieniä, hienoja, ehkä Audi. Kyllä se varmaan joku asuntoauto tällä hetkellä. Ehkä sit voisi ajatella jotain Teslaa, mutta tuota, se nyt on liian kaukainen unelma. Kun ei voidaan mieluummin asuntoa tuosta eläkepäivästä. Varmaan se on Volkswagen. Minkä mallinen? 97 vuosi mallinen Fiesta. Vanhempia autoja ikisiä. Tällä hetkellä Ford Galaxy. Hyvä ohjettavuus ja luotettavuus. No se, että se liikkuu eteenpäin ja toimii kunnollisesti. Pääsee paikasta A paikkaan B ja mielellään pienellä kulutuksella. No, että se liikkuu eteenpäin ja se on turvallinen. Ja... Tila. Tämän kokoisella ihmisellä tila on hyvä. Ja totta kai sitten turvallisuus myös siinä mukana. Sitäkään ei ole vielä oikein tietoa, mutta jostain. Ei me kyllä mitään havaintoa, mutta niistä tulee vilkuita. No en mä tiedä sitä vielä. Ehkä yksityiseltä tai autokaupasta. No, aika vaikea kysymys. Kyllä sitä täytyy katsoa varmasti autoliikkeet, netit, kaikki mahdolliset. Kyllä varmasti aika paljon tutkii etukäteen.